Linnunradan käsikirja liftareille. 4. osa. Arthur Dent, jota on täysi syy pitää rotunsa ja planeettansa asujamiston tyypillisenä edustajana, on saanut kokea yllätyksen toisensa jälkeen. Hänen paras ystävänsä ilmoittaa olevansa kotoisin Betelgeusen lähistöltä, eikä suinkaan Guildfordista. Ensin häneltä hajotetaan koti, ja välittömästi sen jälkeen myös kotiplaneet. Varastettu uuden uutukainen avaruusalus päättää pelastaa hänet varmalta kuolemalta viime hetkellä. Aluksella hän tapaa vanhoja tuttuja, joihin hän on tutustunut vallan toisenlaisissa olosuhteissa ja niin edelleen. Yllätykset käyvät yhä hurjemmiksi, kun ystävällinen, joskin varsin hajamielinen rantaviivojen muotoilija Romppanen esittelee hänelle Markratean uusimman tuotteen, joka on juuri rakenteilla tuotanto-osastolla. Tuolla kaukana edessämme. Hyvä Jumala. Maa. Ja seuraavaksi Arthurin on aika kokea yllätyksiä eläinopin alueella. Hän oppii jotain aivan uutta pikkuystävistämme jyrsijöistä. Tarkemmin sanoen maapallo numero 2. Me teemme 2 kappaletta alkuperäisillä piirustuksilla. Piirustuksilla? Onko tarkoituksenne väittää, että te olette tehneet maapallon? Kyllä. Tulitko koskaan käyneeksi sellaisessa paikassa kuin... sen nimi oli muistaakseni Norja. Mitä? Ei, en ole käynyt. Et, voi se hääli. Se oli minun työtäni. Minä sain palkinnon sen muotoilusta. Aivan ihastuttavat repaleiset rannat. Olin todella järkkynyt, kun kuulin, että se oli tuhottu. Järkkynyt? Sinä? 5 minuuttia liian aikaisin. Mitä? Hirvittävä munaus. Hiiret olivat raivoissaan. Hiiret olivat raivoissaan? Aivan. Niin varmaankin. Puhumattakaan kissoista ja koirista ja vesinokkaeläimistä. Joo. Minä en todellakaan ymmärrä. No, mutta ne eivät olleet maksaneet penniäkään tuosta planeetasta, vai olivatko? Ei kai. Mutta hiiret olivat. Että hiiret oli maksanut. Niinpä ne olivatkin varsin närkästyneitä siitä, että se tuhottiin 5 minuuttia ennen aikojaan. Meidän on nyt rakennettava niille uusi maapallo. Anteeksi nyt, mutta puhummeko me näistä pienistä valkoisista karvaisista otuksista, joilla on hurja juustonhimoja, joita naiset pakenivat kirkuen pöydille 60-luvun alun vitseissä? Maan asukas, minun on välistä vaikea seurata sinun ajatuksen juoksuasi. Koita nyt käsittää, että minä olen nukkunut Markratean uumenissa viimeiset 5 miljoonaa vuotta ja olen varsin huonosti perillä näistä 60-luvun vitseistä, jotka mainitsit. Mutta nämä oliot, joita sinä kutsut hiiriksi, olivat itse asiassa vain valtavien yliälykkäiden yleisulottuvaisten olentojen heijastumia meidän ulottuvuudessamme. Kaikki nämä juusto- ja vikinäjutut ovat pelkkää hämäystä. Pelkään pahoin, että he ovat käyttäneet teitä koekaniineina. Ei toki. Juttuhan on juuri päinvastoin. Me teimme kokeita hiirillä. Tiedättehän käyttäytymistutkimuksia ja sen sellaisia. Mikä ällistyttävä syvällisyys. Hienovaraisuuden huipentuma. Mitä? Voisiko kukaan keksiä parempaa tapaa salata todellinen olemuksensa? Ja ohjata koe-eläinten ajattelua kuin juoksemalla äkki arvaamatta väärään labyrintin käytävään. Syömällä väärän juuston palasen tai kukahtamalla odottamatta limapöhötautiin. Maan asukas. Olen pahoillani, mutta minun on kerrottava sinulle, että sinun planeettasi ja sen asukkaat ovat muodostaneet orgaanisen tietokoneen, jolla on ajettu 10 miljoonaa vuotta kestävää ohjelmaa, jonka tarkoituksena on ollut löytää perimmäinen kysymys elämästä, maailmankaikkeudesta ja kaikista muusta sellaisesta. Ai. Katsos, maanasukas. Kyseessä on erityisen nokkela, hyperälykäs, yleisulottuvainen rotu. Huomio, Romppanen, huomio. Hiirien saaman tiedon mukaan seurassasi on ihminen maaplaneetalta. Ilmoittautukaa välittömästi. Toistan, ilmoittautukaa välittömästi tilausten vastaanottokeskuksessa. Mutta mitä tulee johtamistaitoon ja työpaikkapsykologiaan,
Hiiret ovat järkyttäviä esimiehiä. Niinkö? Niin. Katsos, joka kerta kun ne käskevät minun tehdä jotain, tunnen vastustamatonta halua hypätä pöydälle ja kirkua. Ymmärrän, että se saattaa muodostaa melkoisen ongelman. Kuten tunnettua, elämä synnyttää monia ongelmia ja kysymyksiä, joista suosituimpia ovat: miksi ihmiset syntyvät maailmaan? Miksi he kuolevat? Ja miksi he haluavat viettää niin suuren osan kahden edellä mainitun tapahtuman välisestä ajasta digitaalikellon ranteessa? Monta miljoonaa vuotta sitten eräs hyperälykäs yleisulottuvainen rotu kyllästyi perinpohjin siihen, että tällaiset typerät pohdiskelut keskeyttivät usein heidän suosituimman seurapelinsä, brokkialaisen ultrakriketin. Kummallinen peli, jossa pelaaja lyö odottamatta jotain toista pelaajaa ilman mitään näkyvää syytä ja juoksee pakoon. He päättivät ratkaista nämä kysymykset kertaheitolla ja lopullisesti. Tätä tehtävää suorittamaan he rakensivat suunnattoman suuren supertietokoneen, joka oli niin ällistyttävän älykäs, että jo ennen kuin sen muistiyksiköt oli ehditty kytkeä, se oli aloittanut päättelyn ensimmäisestä perusteesta. Ajattelen, olen siis olemassa. Ja päätynyt riisivanukkaan ja tuloverotuksen olemassaolon välttämättömyyteen, ennen kuin joku ehti vetää töpselin seinästä. Pystyisikö pelkkä tietokone ratkaisemaan perimmäisen kysymyksen elämästä, maailmankaikkeudesta ja kaikesta muusta sellaisesta? Jälkipolvien onneksi löydettiin tämä nauhoitus sen päivän tapahtumista, jolloin tietokoneelle annettiin tämä uskomaton tehtävä. Mikä on se suuri tehtävä, jota suorittamaan te olette luoneet minut? Syvän mietteen, materian ja ajan kaikkeuden toiseksi suurimman tietokoneen. Oi syvä miete. Tehtävä, jota varten olemme sinut suunnitelleet, on tämä. Me haluamme, että kerrot meille vastauksen. Vastauksen? Vastauksen mihin? Elämään. Maailman kaikkeuteen. Ja kaikkeen muuhun sellaiseen. Kiperä juttu. Mutta pystytkö sinä siihen? Kyllä, kyllä minä pystyn. On siis todella olemassa vastaus. Yksinkertainen vastaus. Kyllä. Elämään, maailmankaikkeuteen ja kaikkeen muuhun sellaiseen on olemassa vastaus. Mutta minun on pohdittava asiaa. Päästäkää! Olkaa hyvä ja veistäkää! Pois tien! Mitä siellä oikein tapahtuu? Me vaadimme sisäänpääsyä. Te ette pysty pitämään meitä ulkopuolella. Me vaadimme, että te ette pysty pitämään meitä ulkopuolella. Keitä te olette? Mitä te haluatte? Minä olen kääntösilmä. Ja minä vaadin, että minä olen hoopotus. Ei sinun tarvitse sellaista vaatia. Anteeksi, hyvä on. Minä olen hoopotus. Eikä se ole mikään vaatimus, vaan olemassa oleva tosiasia. Me vaadimme totuutta. Ei, emmekä vaadi. Juuri niitä me emme vaadi. Anteeksi. Me emme vaadi tosiseikkoja. Itse asiassa me vaadimme kaikkien totuuksien olemassa olemattomuutta. Minä vaadin, että minä joko olen tai en ole hoopotus. Hyvä on. Mutta keitä te oikein olette? Me olemme filosofeja. Vaikka voi yhtä hyvin olla, että emme olekaan. Kyllä me olemme. Anteeksi. Me olemme täällä nimenomaan yhtyneiden filosofien, viisaiden, oppineiden, nerojen ja muiden ammatikseen ajattelevien ihmisten liiton edustajina. Ja me vaadimme, että tämä kone kytketään päältä tällä punaisella sekunnilla. Mitä tämä oikein tarkoittaa? Me vaadimme, että se paiskataan tunkiolle. Mikä teillä oikein on hätänä? Kerropa teille, mikä meillä on hätänä. Työn jako. Se tässä on hätänä. Me vaadimme, että hätänä on työnjako, tai sitten ei. Antaa koneiden edelleen huolehtia yhteenlaskusta ja sen sellaisesta, ja me puolestamme hoitelemme ikuiset totuudet. Ikuisen totuuden etsimistä koskeva laki turvaa kaikkien ammatikseen ajatustyötä tekevien perusoikeudet. Joo. Ajatelkaa nyt, jos joku kone menee ja löytää sen. Meiltä menee leipä suusta, että napsataan.
Mitä meitä hyödyttää istua valveilla puolen yötä väittelemässä, onko Jumala olemassa? Vai eikö ole? Vai eikö ole? Jos joku perkuleen kone ilmoittaa hänen puhelinnumeronsa seuraavana aamuna. Me vaadimme taattuja, tarkoin rajattuja epäilyksen ja epävarmuuden alueita. Saisinko minä esittää erään huomion tässä kohtaa? Pidä sinä lusikkasi erossa tästä sopasta, peltinaama. Me vaadimme, ettei tuon koneen anneta pohtia näitä kysymyksiä. Halusin vain sanoa. Lakkoon? Me menemme lakkoon. Juuri niin. Teillä on iskoillanne kansallinen filosofien liiton yleislakko. Sitä tuskin kukaan edes huomaisi. Älä yritä senkin rikkuri, romuleja. Kyllä se tuntuu, jätkä. Minä halusin vain sanoa, että minut on nyt peruuttamattomasti ohjelmoitu laskemaan lopullinen vastaus elämään, maailmankaikkeuteen ja kaikkeen muuhun sellaiseen, mutta ohjelman ajaminen kestää 7,5 miljoonaa vuotta. 7,5 miljoonaa vuotta. Aivan. Ja minun käsittääkseni tällaisen ohjelman käynnistäminen herättää pakostakin valtavaa kiinnostusta. Niinpä sellaiset filosofit, kuten mahdollisesti juuri te kaksi, jotka osaavat käyttää tilaisuutta hyväkseen, pystyvät tekemään rajusti rahaa ennustusbisneksellä. Ennustusbisneksellä? Mitä se on? Perustakaa kirjanoppineiden koulukuntia, esiintykää kaikissa mahdollisissa keskusteluohjelmissa, antakaa haastatteluja aikakauslehdille, ja jos hankitte itsellenne tehokkaat agentit ja muistatte olla riittävän rajusti eri mieltä siitä, millaisen vastauksen minä loppujen lopuksi tulen antamaan, ei rahan tuloa voi estää. Juko Bliut, tuota minä kutsuisin varsinaiseksi ideaksi. Hei, Hoobotus, miksi me koskaan keksi mitään tuollaista? En minä tiedä, kääntösilmä. Ehkä meidän aivomme ovat liian pitkälle erikoistuneet. Ei, sepä se. Ja niin Hoobotuksesta ja kääntösilmästä tuli maailmankaikkeuden kaikkien aikojen suurimpia ja todella kiinnostavimpia kirjanoppineita. Ja tuhansia ja taas tuhansia sukupolvia myöhemmin, suuri päivä, jota nämä yliälykkäät yleisulottuvaiset olennot olivat odottaneet, varsin kärsimättöminä, valkeni. Kuulkaa, oite, jotka odotatte syvän mietteen siunatussa varjossa. Te Hoobotuksen ja kääntösilmän, kaikkeuden suurimpien ja todella kiinnostavimpien kirjanoppinoiden kunnioitetut jälkeläiset. Odotuksen aika on päättynyt! Seitsemän ja puoli miljoonaa vuotta on rotumme odottanut tätä suurta ja toivottavasti valaisevaa päivää. Lopullisen vastauksen päivää! Koskaan ei meidän enää tarvitse herätä aamulla ja miettiä, kuka minä olen, mikä on minun elämäni tarkoitus, tai onko sillä kosmisesti ajatellen merkitystä, jos en viitsi mennä tänään töihin, sillä tänään me saamme kuulla lopullisen vastauksen kaikkiin mieltämme vaivaaviin pikkukysymyksiin elämästä, maailman kaikkeudesta ja kaikesta muusta sellaisesta. Tästä päivästä lähtien me voimme rauhassa nauttia brokkialaisesta ultrakriketistä turvallisin tietoisina siitä, että elämän tarkoitus on lopullisesti ja kertaheitolla selvitetty! Aika on käsillä. Aivan kuin tietokone olisi jotenkin erilainen. Se näyttää yhtäkkiä jotenkin helpottuneelta. 75 000 sukupolvea sitten meidän esi-isämme käynnistivät tämän ohjelman.
Me olemme ensimmäiset, jotka kuulevat tietokoneen puhuvan 7,5 miljoonaan vuoteen. Hämmentävä tilanne. Me olemme ensimmäiset, jotka saavat kuulla vastauksen perimmäiseen kysymykseen elämästä. Maailmankaikkeudesta. Ja kaikesta muusta sellaisesta. Syvä mietti valmistautuu puhumaan. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Oi, syvä miete. Onko sinulla? Tarkoitan... Vastaus teille. Niin. Kyllä minulla on. Vastaus on siis olemassa. Se on olemassa. Vastaus kaikkeen. Vastaus perimmäiseen kysymykseen elämästä, maailmankaikkeudesta ja kaikesta muusta sellaisesta. Kyllä. Ja oletko sinä valmis antamaan sen meille? Olen. Nyt etikö? Kyllä. Vau. Vaikka pelkään kyllä pahoin, että te ette tule pitämään siitä. Ei sillä ole väliä. Meidän täytyy saada tietää. Nyt hetikö? Niin, heti. Hyvä on. No? Te ette todellakaan tule pitämään siitä. Sano se. Hyvä on. Lopullinen vastaus kaikkeen. Niin? Elämään, maailmankaikkeuteen. Ja kaikkeen muuhun sellaiseen. Niin. On. Niin. On. Niin. 42. Meidät lynkataan, vai mitä luulet? Se oli rankka urakka. 42. 7,5 miljoonaa vuotta. Kaikki ne rahat, tämähän on hävytys. Ja tässä on tulos. Saisinko minä esittää huomautuksen? 7,5 miljoonan vuoden työ. Minä tarkistin tuloksen läpikotaisin moneen kertaan. Ja tämä on ehdottomasti ainoa oikea lopullinen vastaus. Luulen, että ongelmana on pohjimmiltaan se, että te ette missään vaiheessa sanoneet, mikä teidän kysymyksenne oikeastaan on. Mutta sehän oli perimmäinen kysymys. Kysymys elämästä, maailmankaikkeudesta ja kaikesta muusta sellaisesta. Aivan. Mutta mikä tuo kysymys oikeastaan on? No mikä? Kyllähän sinä tiedät, miksi. Mitä? Millainen? Missä? Milloin? Kaikesta. Ihan kaikesta. No kyllähän sinä nyt tiedät. Täsmälleen. Siis kun olette saaneet selville, mikä perimmäinen kysymys oikeastaan on, te ymmärrätte, mitä lopullinen vastaus tarkoittaa. Hienoa. Hyvä on, hyvä on. No voisitko olla niin hyvä, että kertoisit meille, mikä tuo kysymys on? Perimmäinen kysymys. Kyllä. Elämästä, maailmankaikkeudesta ja kaikesta muusta sellaisesta. Kyllä. Kiperä juttu. Mutta pystytkö sinä sanomaan sen? En. Voi luoja. Mutta minä voin sanoa, kuka pystyy siihen. Kuka? Sano se. Sano se. Minä puhun tietokoneesta, joka on tuleva minun jälkeeni. Tietokoneesta, jonka ohjelmointiparametrejäkään minä en ole kelvollinen laskemaan. Ja kuitenkin minä suunnittelen sen teille. Tietokoneen, joka tulee laskemaan perimmäisen kysymyksen. Tietokoneen, joka on niin äärettömän hienorakenteinen, että jopa orgaaninen elämä
muodostaa osan sen toimintayksiköistä. Ja te itse otatte yllenne vaatimattoman jyrsijän muodon ja menette alas tietokoneen uumeniin. Tämä alkaa kuulostaa alas, turhan messiaaniselta. Alas sen syövereihin ohjailemaan sen 10 miljoonaa vuotta kestävää ohjelmaa. Minä suunnittelen tämän tietokoneen teille. Ja minä kerron teille myös sen nimen. Ja sen nimi on oleva Maapallo. Maapallo? Niin. Jaa. Onpas tylsä nimi. Maan asukas. Herää. Sinun täytyy herätä. Herää. Missä minä olen? Sinä olet ollut syvässä hypnoosissa ja suorassa yhteydessä Margratean tietokoneiden arkistoyksiköiden historianauhoituksiin. Ai niin, niinhän se oli. Tule nyt. Sinun on mentävä tapaamaan isäntiesi. Saapumisesi planeetallemme on herättänyt melkoista mielenkiintoa. Jo nyt sitä pidetään maailmankaikkeuden historian 3. epätodennäköisimpänä tapahtumana. Mitä ne 2 muuta sitten ovat? Jaa, pelkkiä yhteen sattumia luulisin. Mutta oliko tuo kaikki todellakin totta? Että maapallo oli pelkkä valtaisa tietokone? Kyllä. Ja Vogonit tuhosivat sen 5 minuuttia ennen kuin tuo 10 miljoonaa vuotta kestänyt ohjelmana jo saatiin suoritettua loppuun. No, juuri tuollaisia typeryksiä byrokratia on omiaan synnyttämään. Tiedätkö, se antaisi selvityksen moneen omituiseen asiaan. Minulla on koko elämäni ajan ollut tämä kummallinen, selittämätön tunne siitä, että maailmassa tapahtuu jotain salakähmäistä ja kavalaa. Mutta kukaan ei suostu kertomaan minulle, mitä se oikein on. Tuo on aivan normaalia vainuharhaisuutta. Jokaisella linnunradan asukkaalla on sama tauti. Jokaisella? Mutta sehän saattaisi tarkoittaa, että jossain... Jollain ylemmällä tasolla. Ehkä. Ehkä. Mitä sillä on väliä? Ehkä minä olen jo liian vanha ja väsynyt, mutta minä olen sitä mieltä, että lopullisen selvyyden saamisen mahdollisuudet ovat niin naurettavan mitättömät, että on järkevintä ripustaa tuollaiset kysymykset vessan seinälle ja keskittyä pienempiin asioihin. Ajattele esimerkiksi minua. Minä suunnittelen työkseni rantaviivoja. Sain palkinnon Norjan rannikosta. Mitä järkeä siinä sitten on? En minä sitä ole pystynyt ymmärtämään. Minä olen käyttänyt vuonoja koko ikäni. Yhtäkkiä ne tulevat hetkellisesti muotiin ja minä saan yhden merkittävimmistä palkinnoista. Tässä maapallon 2. mallissa minun tehtäväkseni on annettu Afrikka. Ja tietenkin minä käytän sen rantaviivaa runsaasti vuonoja, koska minä satun pitämään niistä ja olen sen verran vanhanaikainen, että minun mielestäni ne antavat mantereille ihastuttavan barokkimaisen vivahteen. Ja sitten minulle tullaan sanomaan, että ei se ole tarpeeksi päivän tasaa ja maista. Mitä merkitystä sillä on? Tiede on saavuttanut monia hienoja virstanpylväitä, mutta olen aina mieluummin onnellinen kuin oikeasta. No, oletko sinä sitten onnellinen? En. Siinä kohtaahan koko vuodatukseltani putoakin pohja, vai mitä? Sääli. Sillä minusta se kuulosti muissa suhteissa oikein hyvältä elämäntavalta. Huomio, Romppanen, huomio. Romppasen ja hänen seurassaan olevan maan asukkaan on ilmoittauduttava välittömästi tilausten vastaanottokeskuksessa. Ilmoittautukaa välittömästi. Minulla vain tuntuu olevan valtavia vaikeuksia oman elämäntapani kanssa. Anteeksi. Olen pahoillani. Tuo kuulosti varmaan hirvittävän itserakkaalta. Niin. Niin kuulosti. Minusta on vain niin hirvittävän vaikea samaistua tähän kaikkeen. Kuten yleisesti tiedetään, varomattomat puheet voivat viedä monelta ihmiseltä hengen ennen aikojaan. Mutta tämän ongelman vaikutusten todellista laajuutta ei aina ymmärretä. Esimerkiksi kun Arthur sanoi, minulla näyttää olevan valtavia vaikeuksia oman elämäntapani kanssa, ilmestyi avaruusajan materiaan kummallinen madon reikä, jonka läpi hänen sanansa putosivat kauas menneisyyteen, lähes äärettömyyden rajoille saakka erääseen etäiseen linnunrataan,
missä omituisten sotaisten olioiden joukot olivat järjestäytyneet hirvittävää tähtien välistä yhteenottoa varten. Toisiaan kohtaan vihamielisten osapuolien johtajat kohtasivat viimeistä kertaa. Ja kauhistuttava hiljaisuus leijui neuvottelupöydän yllä, kun Vilhurgien komentaja tuijotti vastapäätä istuvaa Gwunttien johtajaa läpi vihreän, makean hajuisen kaasupilven. Miljoona sulavalinjaista hirveästi aseistettua tähtiristeilijää oli valmiina kylvämään ympärilleen sähköistä kuolemaa vain yhden komentosanan kajahtaessa, ja nyt hän vaati tuota kuvottavaa oliota perumaan sen, mitä tämä oli sanonut hänen äidistään. Olento liikahti sairaaloisen värisen kaasupilvensä keskellä, ja juuri tuolla samalla hetkellä avaruuden madonreikä oksensi pöydälle sanat: minulla näyttää olevan valtavia vaikeuksia oman elämäntapani kanssa. Ikävä kyllä, Vilhurgien kielellä tämä oli hirvittävin mahdollinen loukkaus, eikä mikään enää voinut estää vuosisatoja jatkunutta veristä sotaa. Lopulta, kun heidän linnun ratansa oli räjäytetty tuusan nuuskaksi, kaikki tajusivat, että kyseessä oli ollut hirvittävä erehdys. Niinpä jäljellä olevat voimat yhdistettiin ja lähdettiin yksissä tuumin kostoretkelle kohti meidän linnunrataamme, josta loukkauksen todettiin olleen peräisin. Tuhansien vuosien ajan mahtavat alukset halkoivat galaksien välisiä tyhjyyksiä ja loppujen lopuksi syöksyivät kirkuen kohti maapalloa. Hirveän mittakaavassa tapahtuneen laskuvirheen johdosta kävi niin, että eräs pieni koira nielaisi koko mahtavan taistelulaivaston. Ne, jotka ovat perehtyneet maailmankaikkeuden historian syy- ja seurausopin koukeroihin, väittävät, että tällaista tapahtuu kaiken aikaa, mutta että kukaan ei voi tehdä mitään sen estämiseksi. Sehän on vain elämää, he sanovat. Tällä välin Arthur Dent on matkalla kohti tilausten vastaanottokeskusta, missä häntä odottaa järisyttävän omituinen vastaanottokomitea. Arthur! Ai sinä olet kunnossa! Olenko? Hienoa! Moi, Arthur, liity seuraan. Ford! Trillian! J. Ford! Missä te oikein olette olleet? No, kun nämä meidän isäntämme. Isäntänne? Mitkä isännät? Tervetuloa lounaalle, maan olio. Mitä? Kuka se oli? Yäk! Pöydällä on hiiri. Etkö sinä vielä ole selvillä homman nimestä, Arthur? Mitä? Kyllä. Minä en vain ollut vielä varautunut tapaamaan heitä kasvoista kasvoihin. Arthur, tämä on Benny Hiiri. Moi. Ja tämä on Frankki Hiiri. Hauska tutustua. Anteeksi. Jaha, kiitoksia vain, Romppanen. Saatte mennä. Mitä? No hyvä on. Kiitoksia, herrat. Minä taidankin painua tästä vuonojeni pariin. Itse asiassa se ei ole tarpeen. Me emme tule sittenkään tarvitsemaan uutta maapalloa. Meille on nimittäin tehty varsin mielenkiintoinen ehdotus. Mitä? Te ette voi olla tosissanne. Minulla on 1000 jäätikköä vakautettuna valmiina vyörytettäväksi Afrikan ylle. No, ehkä sinä voisit viettää niillä pikaisen hiihtoloman ennen kuin ne puretaan. Hiihtoloman? Nuo jäätiköt ovat taideteoksia, elegantisti muotoilut ääriviivat, taivaita hipovat jäiset huiput, majesteetillisen syvät rotkot. Olisi pyhäin häväistystä mennä hiihtelemään taideteoksen pinnalle. Kiitoksia, Romppanen. Saatte mennä. Hyvä on. Herra, kiitoksia paljon. No, hyvästi sitten, maan asukas. Toivottavasti sinun elämäntapasi selkiintyy. Mitä? Jaa. Hyvästi. Olen pahoillani niiden vuonojen kohtalosta. Minä menen niiden pariin. No niin, maan olio. Olemme olleet tämän perimmäisen kysymyksen kimpussa nyt jo 17,5 miljoonan vuoden ajan. Ellei pitempäänkin. Ei, sinusta se vain tuntuu siltä. Ja juuri kun me olemme pääsemässä johonkin tulokseen, te menette ja annatte Vogonien hajottaa planeettanne, noin vaan. Me olemme rehellisesti sanoen kurkkuamme myöten täynnä koko tätä sekamelskaa. Siitä teidän on turha tulla minua syyttämään. Aivan, me ymmärrämme, mutta asian ydin on se, että me tarvitsemme tuon kysymyksen. Tai ainakin kysymyksen, joka... Ja me voimme joko tehdä koko homman alusta alkaen uudestaan. Luoja meitä siitä, varjelkoon. No. Palataan siihen asiaan myöhemmin. Katsos, asia on nyt niin, että meille on tarjottu erittäin hyvää sopimusta 5-ulotteisesta television keskusteluohjelmasarjasta ja luentokiertueesta. Mitä?
mutta meillä on oltava vahva tuote. Juttu on näin, apinamies, että jos he istuskelevat studiossa hyvin tyyriin näköisinä ja mainitsevat noin ohimennen, että he sattuvat tietämään lopullisen vastauksen elämän, maailmankaikkeuden ja kaiken muun sellaisen perimmäiseen kysymykseen, mutta joutuvat jonkin ajan kuluttua kertomaan, että vastaus itse asiassa on 42, luulen, että siitä ohjelmasta tulee varsin lyhyt. Täsmälleen. Jatko-osat jäävät tekemättä. Meillä täytyy olla jotain, joka kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Perimmäinen kysymys, joka kuulostaa hyvältä. No, minä tarkoitan vain sitä, että hurraa idealismi, hurraa puhdasoppinen pyytetyn tutkimustyö, hurraa totuuden etsiminen kaikissa muodoissaan, mutta pelkään pahoin, että jossain vaiheessa sitä alkaa epäillä, että jos jonkinlaista totuutta yleensä on olemassa, ainoa totuus on se, että koko maailman kaikkeuden moniulotteista äärettömyyttä ohjailee melkoisella varmuudella vain joku joukko mielipuolia. Ja jos meidän pitää odottaa toiset 10 miljoonaa vuotta vain saadaksemme edellä mainitun vastauksen, tai toisena vaihtoehtona yksinkertaisesti kaappaamme rahat ja juoksemme minkä käpälistä pääsee. Minä henkilökohtaisesti ainakin olen pienen verryttelyn kannalla. Mutta minä en ymmärrä mitään. Kuuntelen nyt tarkkaan, maalainen. Sinä olet maapallonimisen tietokoneen toimintayksikköjen viimeisen sukupolven edustaja, eikö totta? Ja sinä olit paikalla aina siihen hetkeen saakka, kun vogonit näyttivät sinun planeetallesi keskisormeaan, eikö vain? Niin kai, mutta... Sinun aivosi ovat siis osa sitä toimintayksikköä, jossa oli juuri muotoutumassa ohjelman lopputulos. Joo, mutta minä en jaksa ymmärtää. On olemassa hyvä mahdollisuus, että tuon perimmäisen kysymyksen rakenne on nähtävissä sinun aivoratojesi rakenteessa, joten me haluamme ostaa sen sinulta. Minkä? Kysymyksenkö? Ei, vaan sinun aivosi. Mitä? Hei, eihän sitä mitään haittaa olisi. Kuka niitä jäisi kaipaamaan? Kiitoksia paljon. Mutta tehän sanoitte, että te pystytte lukemaan hänen aivojaan sähköisesti. Kyllä, mutta ensin ne on saatava ulos hänen päästään. Ne on preparoitava, käsiteltävä ja siivutettava. Kiitos. Arthur. Hei, kuulkaa sinut kaverit. Nehän voidaan korvata, jos ne ovat sinulle niin tärkeät. Sähköaivoilla. Yksinkertainen malli kelpaa. Yksinkertainen? Joo, se voitaisiin ohjelmoida sanomaan mitä, ja minä en ymmärrä, ja mistä saa teetä, eikä kukaan huomaisi minkäänlaista eroa. Mitä? Tuota minä juuri tarkoitin. Minä huomaisin eron. Etkä huomaisi. Ne ohjelmoitaisiin niin, että voisi huomata mitään eroa. Kuulkaapa nyt hiirikuomaseni. En usko, että tässä syntyy kauppoja. Hälytys. Vihamielinen alus laskeutunut. Vihollinen on tunkeutunut tilausten vastaanottokeskuksen alueelle. Miehittäkää puolustusasemat. Miehittäkää puolustusasemat. Voihan lepakon paskat. Se on galaktinen poliisi. Meidän on parasta ujeltaa. Galaktinen poliisi. Me olemme liikkeellä varastetulla aluksella. Epätodennäköisyysaluksella. Seyfod, jätitkö sinä aluksen sen kirjan, jossa selitit, kuinka he voisivat tienata rahaa vakuutusyhtiöltä? No jätin. Mutta he eivät ole näköjään menneet ansaan. Aletaan painua sitten ja lujaa. Niin. Mennään. Voihan viikset. Tuollainen mekkala kilosta maan asukkaan aivoja. Meidän on keksittävä se kysymys. Hetkinen, miksi Saara nauroi? 42. Ei toimi. Entä paljonko on 6×7? 42. Ei, aivan liian läpinäkyvää ja johdattelevaa. Mutta kuule, entä tämä? Muistatko vielä sen virren? Kuulostaa lupaavalta, mutta ei kuitenkaan välttämättä merkitse mitään. Muistatko vielä sen virren? 42. Loistavaa, Franki. Loistavaa. Mihin suuntaan nyt, Seyfod? Umpimähkään arvaamalla tänne päin. Okei, Beeblebrox. Kännyt kohti taivasta tai pääset hengestäsi. Haluatko sinä arvata vuorostasi, Ford? Okei. Tähän suuntaan. Selvä. Mennään. En halua ampua sinua, Beeblebrox. Oikein kiva kuulla. Meidät on saarrettu. Hitto. Minä pudotin adrenaliinitablettini. Okei, tuon tietokoneyksikön taakse. Maahan kaikki. Hitto. Nehän ampuvat meitä. Hyvin havaittu. Niin, mutta nehän sanovat, etteivät ne halua ampua meitä. Sellaista minäkin olin kuulevinani. Hei! Tehän sanoitte, että te ette halua ampua meitä. Luuletteko te, että on helppoa olla poliisi? Mitä se oikein sanoi? Hän sanoi, että ei ole helppoa olla poliisi. Minun käsittääkseni se on kyllä hänen oma ongelmansa. Niin, minäkin luulisin. Hei! Kuulkaa nyt! Minusta meillä on tarpeeksi tekemistä siinä, että te ammuskelette meitä, joten olisi kiva, jos voisitte pitää henkilökohtaiset ongelmanne omana tietonanne. Meidän olisi ehkä helpompi suhtautua tilanteeseen. Kuulkaahan nyt, kaverit.
Te ette ole tekemisissä keitenkään typerien murranhimoisten jauhoaivojen kanssa, joilla on hiusraja kulmakarvoissa, pienet sijan silmät ja 30 sanan sanavarasto. Takuulla ei! Täällä on pari älykästä, herkkätunteista tyyppiä, joista varmaankin pitäisit, jos olisimme tavanneet toisissa olosuhteissa. Takuulla! Minulla ei ole tapana ammuskella ihmisiä noin vain ilman syytä ja keuskella sillä sitten avaruuspoliisit vakikapakoissa. Takuulla ei! Ei hitossa, minä ammuskelen ihmisiä ilman syytä ja menen sitä tyttöystäväni luo kertomaan siitä ja tunnen syyllisyyttä monta tuntia. Joo! Ja minä kirjoitan romaanin. Joo, värikynillä. Vaikka yhtään niistä ei ole kyllä suostuttu julkaisemaan. Joten minä varoitan teitä! Minä olen ilkeällä tuulella! Keitä nuo tyypit oikein ovat? Minusta oli oikeastaan mukavampaa, kun he ammuskelivat meitä. No niin, tuletteko ulos suosiolla vai pitääkö meidän hiilostaa teidät pihalle? Kumpi teistä olisi kivempa? Vieläkö te olette siellä? Joo! Tuo ei meistä ollut ollenkaan kiva. Me huomasimme sen. Kuuntelehan nyt, Beeblebrooks. Kuuntele tarkkaan. Minkä takia? Koska se, mitä aion sanoa, on jotain hyvin älykästä ja humaania. Okei, jala posottaa. Hei, hei, minä tarkoitin vaan, että... Taisi tulla pieni väärinkäsitys. Mutta eikö se ollutkin aika kivaa? Joo, ammuttaisiko vielä vähän lisää? No miksipäs ei. Tuo tietokoneyksikkö imee mielettömät määrät energiaa. Pelkään pahoin, että se räjähtää millä hetkellä hyvänsä. Tässä taisikin sitten olla tärkeimmät tapahtumat tässä elämässä. No, joka tapauksessa on ollut hiton kiva törmätä sinun taas, Seifo. Mitä ihmettä te teette? Tämä on ikivanha petelkeuselainen kuolemaan hymni. Sen laulaminen helpottaa stressitilanteissa. Jospa se todella auttaisi. No, en minä ainakaan häviä mitään, jos kokeilen. Kaunis on kuolla, kun joukkosi eessä urhona kadut, taistellen puhuttaa. Herran osalti tuollaisen asenteen, niin sinä on. Vain päivän tahdon kerran kadut, saisi käydä Kuten arvata saattaa, juuri tässä enemmän tai vähemmän sekavassa tilanteessa jätämme ystävämme joksikin aikaa. On ehkä kuitenkin syytä avata radio samaan aikaan myös ensi viikolla ja kuunnella, onko meillä muutakin sanottavaa kuin se, että kaikki ovat kuolleet ja kertomus päättyy.